Moikka! Tää on siis joulukalenterin luukku 13. Tää on tutoriaali, miten varustaa pihassapuin. Ja tässä toimii kiiri. Hosua. Ja kiristetään rauhassa hitaasti ja laivataan heti kaikkea noita solkia kiinnostaa. Sitten pientä lailla kiristämättä. Toisesti vähän molemmilta puolilta, että sitten ekana siirrä heinäkärryt pois ponin edestä. Riimukaulalla. Jos poni väntyröi, niin oletkoon päättäväinen. Mutta pyydä apua, jos